Päijäys. Noin, mitenköhän tää menee sitten? Sain korkeassa esikunnassa on tilannehuone ja tämä on kartta. Aika hyvä. Hyvän näköinen. Oi hyvä luoja. Painoimmanko sä unloadia? Aika hyvän näköinen. Oi hyvä luoja, miten paska, mutta kuitenkin aika hyvän näköinen. Niin siis aika hyvä niinku karttahuonepöydäksi tän kaikki nämä tekstuurit ja muut. Joo, mä painoin vain kun sä unloadia tossa. Miksi sä käytät sieltä? Käytä näitä hotkeyta. Koska mä... En mäkään käytä hotkeyta. Koska mä oon Jokinen. Mitä sä luulet? G-reverse. Who on attackant? Nyt mun meriaikava kioutuu juosta. Joo, ne on kolta tosiaan. Aha, ne vallattiin limankin jo. No totta kai, ne ajaa sen commandpesäkylän about 100 metriä. No niin, heti tulee helikoptereilla. GG. Voi pyhä Pietari! Holy Petersburg. Mitä hittoa unlovatkaan? Homot! Mä en halua tietää mitä tossa äsken tapahtui, mä en ei halunnut unlovata. Noin, mikä ja... No, se oli siihen. Ei mihin tää Abramsis mene? Mä en lähde ottaa selvää mitä tässä äsken tapahtui. Mutta jotenkin nää mun joukot vaan täysin feilas eikä halunnut tulla ulos tuolta ajoneuvoista. Sitten kuoli. Hitto. Ketit on vaan situneet, että niillä on napalmia. Oh oh. Taistelkaa te kaapiset koirat. Taistelkaa. Ammuin sen alas. I sure brought him down. Move forward. Vittu, mulla ei oo tarpeeksi varaa. Mä vaan keräilen pistettä sampumalla noita niitten komento... Tai ei komentovihklejä vaan noita... APC. Tappakaa ne! Sitten tulee 15 pistettä per APC. Okei, Royal Marina ei kannata käyttää, vaikka ne on AT. Helikopteriksi. Mun abrasi vaan ampuu noita, voi hyvä luoja. No voi hyvä luoja. Mitä tapahtuu? Oh my fucking god! Voi minun vittu luojani. Järkätys lausessa. What's the point of that sentence? Voi minun vittu luojani. Decide yourself. Hutchins. Ensimmäisen mä heitän tän pelin jälkeen noin yhdet Jake heavy fire! Jake ensimmäisenä lentää Royal Marine tulos. Kuninkaallinen merijalka, mikä ei se saa lentää ulos. Se kuoli nolla... Se kuoli no time. Ei ajassa. Miksi sun kuninkaallinen merijalka, mikä kuoli ei ajassa? No fusieriöt pärjää paljon paremmin. Taistelkaa, sats! You're marines! You're not recruits. Chinookki on kampumaan. Chinookki on... Need more tanks! Need more tanks! En mä saa enemmän tankkeja. Marines! Mitä meri joka väistä? Ne, mä hyökkään niillä täällä, mä vaan... They kick ass! Missä mun allaveet? Ass! And I do mean ass. Abrams, liiku eteenpäin. Lavit, liiku eteenpäin. Tai lobby. Liiku eteenpäin. My marines are kicking ass, and I do mean ass. No hyvä. Goddammit. Tee 80, voi paska! Jos mä jätän. Sassi on paikalla, pojat, nyt.
SAS, halpoja lentoja. Mun vitus. Kumminkin. Oh, Jesus. Missä se on nyt siinä? Ai hyvä Jeesus. Okei, mä sain tän pidettyä. Voit olla erittäin tyytyväinen itse. Fuck you! Okei, okay, sitten ei muuta kuin... Otetaan paratroopereita. Hyvä juo, ja mitä mä selvisin sitä. Fucking A10. There's no such thing as fucking A10. There's just A10. 2OP. Tavalliset riflemanit vaan kikkaa ässiä täällä, kun marinit vaan vetää lonkkaa tuolla. Have some R&R. Tos ei oo logiikka. Ei se... No, se on A10. Totta kai se on OP. Sama tahansa, mikään NATO-panssari ei kestä, jos yksikään backin noista hävittäjistä steifrannaa kohti. Niin sit, tässä pelissä ei vaan kestä. Se on, ja niinku, ei niinku tankin kuulu selvitä siitä, kun heli ampuu ohjelle, kun sillä on sitä kylkeä. Nee. Nyt mun riflemanit saa turpiin. Voi persä! Holy shit, tykistö. Ampukaa niillä Hagridin vehkeillä. Abramsilta loppuu ammukset, kuka ei uskon. Voitko uskon? Niillä on kuin 25 laukausta yhdellä. Okei, se lähti ne helvettiin. Challenger MK1:llä on 40 luokka ammusta. Push the line! Helvetti! Hold the line! Okei, perääntökää. Retreat, goddammit! Marines! Marines... Shakeli. Okei, mun abrofta loppuu ihan kohta ammukset. Ja kyllä, niitä voi loppua ammukset näköjään. Vai on... Joo, nyt loppu... Nyt loppu 50 kaliberisen ammukset, mitä ihmettä. Olen hämmentynyt. Nehän ne yleensä loppu ensimmäisenä, kun niitä tulee tuhlattua. Mm. Okei, sehän on tuossa. Miksi tuhlata TOV-ohjus? Tommoseen PTR. Down. Miksi ei tuhlata? Semmonen maksaa... Semmonen yks TOV-ohjus maksaa enemmän kuin 10 PTR. Miksi ei silti? Huomautan, että tässä ei lasketa rahaa. Miks mä lähetin ton tosta yli? Sitä taas tietät, vain sinä ja sinun herrasi. You and your master. Okei, okay, Charlie on mun alussa. Go me. Mutta mä en pistä sitä kommandeihin sisälle. Etto. Mene nyt sinne sisälle, hyvän luoja! 10 metriä nyt itäänpäin, hyvä leisus. Täällä alkaa olla vaarallista. Alkaa. Is it now? Well shit, why don't you do something about it? Ei toi on... Vai onko? Mene nyt sinne sisälle. Capture se vitu nopea. Nyt jumalauta, jenkki! Mene sinne, satanan! Kiitos. Voi... Said the Raven, nevermore. Ai jees. Nevermore. And I just almost... fired on friendlies. You just almost fucking pissed on yourself, didn't you?
No niin, Charlie on hallussa ainakin tällä hetkellä. Kohta vois kokeilla vähän jotain hyökkäystä tuonne metikköihin. Evacuate now! Minähän se siis on? Tomikissa. Mitä? Tomikissa. Tomcat. Aha. Mä syön mun Abramsista tänne päivänä. Bastards. Mun argumentti Juho on siinä, että A-kymppi on hyvä. Ei ole. No okei, okay, olisi ehkä vähän vanhentunut, mutta kyllä se toimii. Joo, varoittaa vanhentunut. A-kymppi. Näin sen. A-kymppi oli olemassa jo ennen Jeesusta. Niin oliko? No niin, Release Ordinance! Sinne meni ne vehkeet. Pelit ja vehkeet, anteeksi. Sillä on vaan vehkeitä istumassa täällä. Kenellä? Tällä Anuksella. Your anus. Nuclear on sight. No mene eteenpäin. Kiitos. Mene eteenpäin, mutta näkevät sivulta! Eteenpäin. Spetsnatseja. Erikoisnatseja. Eteenpäin on... Nui valoja. Where's my Ethan? Menkää eteenpäin! Mutta syödä hakevat sivulta! Menkää eteenpäin. Just niin. Ah, keskusta valloitettu. Vihollisen joukon viimeinen alueella. Vitto. Okei, olet maataistelu koneen. Mitä vietä? Statsisi sanovat. Minä hyökkää sivulta. Minä hyökkää sivusta. Tämähän on täysin... Mitä ne tohtii? Hyvä. Ei tätä voi hyväksyä. Mitä ne nyt sivustasta tarvitsee? Oi perso. Juo tos met... This is completely unacceptable. Tuolla mettäs on vihollisin. Missä? Helvetta! Tos mettäs, mihin mä laitan ton H. Kiivää, kiivää, kiivää. No mistä sä sen tiedät? Mä näin ne. Et tehny mitään estääks? No! Tuhos mun Abramsin saakeli. No niin, ne tuhos munkin Abrams. Ja ne tuhos mun saatana Thunderboltin. Muuten ei ehtinyt tuota tästä annu. Okei, Mitä te oikein olette? What the hell are you people? Hei hei hei, mitä mun hemptärät tehtiin? Mun ne varastettiin. Kuka ne varastettiin? No mä tiiin. Saatana. Okei, se vetäytyy täältä. Some motherfucker just stole me hemps. Siinä meni ilmatorjunta. It was that motherfucker. Älkää pysähtykö! Älkää pysähtykö, pöökele! Mä luulen, että mä voin kohta alkaa työntää itseäni kilolle tai Indiolle. In the words of the devil. Työntää. Ai helvetti. I just realized how perverted that sounded. Miksi sinä haluat työntää itseäni? Avengeria. Tonne pellonlaitaan. Karapalitoiminen. Tonne.
Super sinun takas Fabille. Tomikissata. Sinua tarvitaan. Sinukki on vaan tonne. Mä en joka vaikka tonne mettään. Juu. Hyvin mennään. It's doing all right. No niin, mä sain tyhjän Uralin, voi hyvä noja. No kato mitä sankareita täällä. Mitä aiot tehdä Uralla tyhjällä Uralilla? Mitä? Mitä aiot tehdä upo uudella tyhjällä Uralilla? Ostaa vaimolleni sormuksen. En tiedä miksi, mutta... Koska ei ollu. Joo. Tarvii lisää jalkaväkeä tietenkin. Jolos vääkin jola. Koska merijalkaväkeä rulettaa. Marine Corps Roulettes. Lähetään tässä vähän Abramsia tonne. Hickman. Pistetään lisää tonkkeja. Juokse Hickman. Reserviin. Ja Monroe kanssa ja Doyle. Doyle. Siellä näyttää hyvittää Fobi. Ja... mitäs noin jo? Nämäkö mukaan marineita? Eihän nää osuis ladon seinään sisäpuolella. Totta kai ne osuu. They couldn't hit the side of a barn from the inside. From the inside. Tarkoitat varmaan... sisältäpäin. These motherfuckers couldn't hit us. Haluutteko te, että me ollaan hyökkää kilolle vaikka? Missä päin on kilo? Kilo on tossa oikealla yläkulmassa, niin siellä on nyt jonkun Fobi. No menee sitten. Heti kun mä saan joukkoja vähän kokonaattua taas. Heti kun mä saan mun scout unitin tonne metsään. Tomikissa. Tomcat. Taisi aika vahvasti. Ken pyytäis nyt hieman. Viime, ettei se prepare your anus oo luovuttanut jo. Se ottaa aika pahasti takkiin tossa. Se olis luovuttanut. Koska se on anus. Aanus. Do you love the LAVs? Yes, I do love the LAVs. Do you like me? I hate you. How rude. Mikä, miten se meni se yks? Saada joku vaan mikään linkitihalla joku. Mä en muista enää nimeä. I have no memory of this incident. Neither do I. Se mä muistan, että se oli hausko. Se on hyvä aloittaa. I have no memory of this incident. Ei paladin joku hawkki. Mä tuon sun bang. Amerikkalaiselle apuvoin, jos ne rakee pysty pitää sen kaupungin. Scoutti LAV. Voi perse! Se toi hempti on tullut. Where did that motherfucking hemp come from? Well, I don't know. Somewhere. Hyvä, jokin on saanut jotain hallintaa. Joo. Uvaa. Sano meidän joka vähän mies, kun apsia teki. Ja nyt me voi alkaa kutsua tankkeja sisään. I make myself laugh. Rage mode! Kykistö on out of ammo. Sitten oli helikoptereita. Juho saa sen hyvän, etenee rauhassa. Molemmat sivussa torjuttu, koska... Tää keskusta on 8 pistettä käytännössä. Ja sitten... Se on niin vaikea pitää, jos se on putumpi sivusta miettää. Mikä oli maksimaalinen avankerin matka? 3 kilsaa! Ala 3 kilsaa! Helvetti! Älä sitten. Ei sitten! Rove! Ei! Ses toi tästä... Kattokaa mihin mun Chinookki. Aika hyvin sä laskeudut tuota Chinookin keskeltä tänne kaupunkiin. Mikä se oli se maksimimatka? Ei, älä tämä on minun kaupunkini täällä. Minun Delta Force istuu täällä, älä tule tänne.
mitään saastaisia fusiliareja tänne näin. Missä mun... Miti saamii? Rule the day. Mä tarviin ilmatorjunta. Mulla on ilmatorjunta. I got that covered. West dudes in. Heti kun mä saisin noin saakeliin ilmatorjunnan tonne. Okei, estetään. Korppaan, mä tarvin hokkeja, mutta minä opinnoin siitä. Mulla on Raven. Toi... Se Raven. ME24 tuijottaa mun joukki oikeasti tuolla vuodella. Ai helotti niska jumissa. Sakri. Fusiliereja, mitäs porukkaa ne on? Jotain brittejä. What are these fusiliers? Karapaalin maksimimatka helikopteri, ne on 3 kerran, löystä. No voi pyhää Pietari. Ei tarvi poistua metästä. Smaafamiehet, perääntykää! Yhdysvaltain merimiehet, perääntykää! Perääntykää, miksi? Ihmeessä. Koska jolo! Koska ryssät tulee! Saatana niska. Niin joo, nyt meillä on ilmasuoja. Ja toi javeliine. Sä teit javeliineja. Koska yeah. Peruota nimeltä. Onniin, karapaalit. Karavaanari on kaikkien kaveri. TO26 on, tässä ne on. No tankkeja. Ne on flame tower. Taisinpä murskata vähän spetsnatsia. Go retarded teammates again. GG retarded teammates again. Oh dear. Näitä sattu. No line of sight, kuulostu sen näkee. Mutta tehdään tämmönen taktinen vehjä, kun ei niitä voi erota. Tomikissa hyökkää! Hello. Goodbye M24. Oi, sainpas. Haha. Nyt tulee T8, siellä on T80, siellä on T80. Yes! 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 Woo! Mä sain ton aikaa. Kuka mitähän? Mä sain ton luovuttamaan, mä tuhoisin sieltä M24. Ihanaa. Noi, siellä oli T80, mulla oli hävittäjäkonemallia 18C. Woo! Noin, aha. Ne antautu. Luku. Eniten tappioita, hups. Käsityysinti, mä sain 22%. Mulla oli 41%. Entäs kylsyntiin? 30. 44. 25. Loku. Chief Challenger 1 MK1 tappui mulle eniten. Oli siellä TGMillä. Harrier, toi on suht, toi oli hyvä tippo. Mulla Delta Forcet ja Abrams tappoi. Tai Delta Forcet tappoi niitä. Ne yhdet Delta Forcet, jotka kämppi siellä limalla, niin ne tappoi aika paljon. Ja ne selvisi siitä, haha. Junuus. Vittu. Wolf ja Connor. No mulla se toinen Command Vehicle istui puskassa sen koko niinku erän ajan, se ei ollut missään sektorilla, koska se oli sotatoimialuetta se koko sektori. Mulla niin oli kolme Command Vehicle, joista kaksi istui koko ajan sektorilla. Sitten yksi tuli jossain vähän melkein alun jälkeen. Ja sitten mulla oli neljäs, joka sit ehti, mä valtasin sen kaupungin toisen puolen. Tää oli vähän aikaa. Noin lovit on niin loistavia. Ei ole. No ne... ne amfibivehkeet, ne on loistavia. Ne LTV vai mitä ne on? Niissä on se granaattikonekiväri, se on loistava. Uudestaan